Mennään sitten, mennään sitten. Mulla on vähän aapeet. Liian vähän. Mulla on vähän aapeet. Liian vähän. Se tekee liikaa damaa. Ei mulla edes 1000. Seuraavaksi Voidstaffi. Juu, se on hankinnassa. Liian vähän. Tankikseen jo. Täysilmaan päin. Tankikseen jo. Täysilmaan päin. Tankikseen jo. Mulla on vähän aapeet. Täysilmaan päin. Liian vähän. Tankikseen jo. Täysilmaan päin. Sit se on konsoli. Ei. Konsoli. Mä vittu tankkaan. Mulla on HP. Mulla on 3,5 tonnia HP. Täysin HP. Mulla on HP. Mulla on 3,5 tonnia HP. Täysin HP. Mulla on HP. Mulla on 3,5 tonnia HP. Täysin HP. Mulla on HP. Mulla on 3,5 tonnia HP. Mä vähän. 4, 3, 2. Et sä ylitä. Ei herranen ai. Taivas Marjana. Ei herranen ai. Taivas Marjana. Ei herranen ai. Taivas Marjana. Taivas Marjana. Mulla on HP. Mulla on 3,5 tonnia HP. Vittu täysin vaan. Mulla on HP. Runketä. Mulla on HP. Runketä. Mulla on HP. Runketä. Taivas Marjana. Runketä. HP. Runketä. Runketä. Ei jos toi jälkeen vielä pelaa. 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 Ei jos toi jälkeen vielä pelaa.